Ottelu on nyt saatu päätökseen täällä Kuopion pimenevässä illassa. Ja Milla, sulla on hattu päässä. Mitä se tarkoittaa? No se tarkoittaa hattutemppua. Kolme maaliin. Noniin. Hattutemppu. Oliko tämän kauden ensimmäinen? Oli ja oli liigan ensimmäinen. Noniin. Minkälaisia maaleja sä pääsit tänään tälläämään? No yhden tälläsin tuosta naamalla suoraan. Tuli hyvä, oliko se Eltsun syöttö tuolta laidasta. Niin piti vaan joku ruumi, jossa pistää väliin, niin pistin sit naaman. Ja sitten toinen maali oli Henni pisti laidalta etutolpalle pallon ja mä sain jonkun kärkkäri kautta jalkapohjan siihen väliin. Ja sitten kolmas maali oli toi... Katkasin jonkun syötön, en mä edes muista, ja harhautin veskan ja pistin maaliin. Loistava peli siis tänään, ja koko Hongan joukkueelta todella hieno esitys hyökkäyspäässä tapahtui paljon. 0-8 päättyi siis ottelu, ja Veera, sä olit myös pahanteossa mukana. Minkäslainen sun maali oli? Ihan vaan laidasta läpi, ja taisi olla toinen tatsi koko pelissä, kun tuli maalista. Hetki aikaisemmin tulin kentälle. Sieltä laidasta ja etukulma. Siinä oli todella tehokkaasti tultu sisään mukaan otteluun. Mitäs muuten ottelusta, tosiaan todella selvä numeroinen peli oli tänään, niin minkälainen ottelu niin kuin kaiken kaikkiaan? No, ehkä alussa nyt ei ihan niin... Tai pallokistot oli vähän enemmän mukana tuossa alussa pelissä, mutta sitten kun me saatiin ne pari maalia siitä, niin olihan se aika meidän hallintaa sitten loppuun asti. Mutta joo. Alku oli aika nihkeä ainakin tuossa vaiheessa, kun katsottiin, ettei niinku hirveästi onnistunut semmoista ihan helpotkaa syötöt, mutta sitten kun saatiin ne pari maalia, niin helpottaa aika paljon peliä. Sitten kyllä repesi loppuun ihan niin kokonaan pallokissa. Joo, ja Paulaltakin oli tärkeä torjunta tuossa vielä, kun oli 0-0. Niinpä. Se oli hyvä. Sarja lähenee loppuaan pikkuhiljaa. Minkälaisella mietteellä tästä lähdetään nyt sitten eteenpäin viimeisiin otteluihin? No ei mitään. Nyt saadaan vähän huilata ja sitten kohti kirkkainta. Jes, kiitoksia. Kiitos.